Vauva nukke! Annabel, sinä heräsit. Tässä on sinulle tuttipulla. Sinä söit. Ota nyt tutti. Tule luokseni. Tässä on lelusi. Tämä on Annabelin kaappi. Siinä säilytetään Annabelin vaatteet. Ja kengät. Nämä ovat kotitossut. Niissä on hyvä leikkiä kotona. Kylvyn jälkeen Annabel pukee tossut. Puputossut. Tässä on kumisaappaat. Annabel juoksee niillä lätäköissä. Ja nämä ovat talvisaappaat. Niitä Annabel käyttää talvella. Haluatko sovittaa niitä nyt? Onpa upeat. Mennään kävelemään. Älä itke, pikkuinen. Tässä sinulle tutti. Minäpä keinutan sinua hieman. Sinä taidatkin olla nälkäinen. Annan sinulle heti ruokaa.
Tule luokseni, pikkuinen. Nyt syödään puuroa. Älä itke, Annabel. Annan sinulle heti ruokaa. Lämmitetään pullosi kuumassa vedessä. Valmista! Tarkistetaan lämpötila. Ja nyt leikitään! Tule tähän luokseni. Katso, miten paljon leluja! Istu alas. Nämä ovat pehmoleluja. Ne ovat pehmeitä. Kokeile. Tämä on Squishy. Häntä voi puristaa. Kokeile. Nämä ovat autoja. Tykkäätkö niistä? Nämä ovat nukkeja. Nukeilla on hiukset ja mekko. Hiuksia voi harjata. Tällä nukella on nuken sänky. Ihan niin kuin sinullakin, Annabel. Nämä ovat muovisia leluja kylpyammeessa leikkimistä varten. Katsotaan, mitä pakettiin jäi jäljelle. Nämä ovat hiekkamuotteja. Ja lapio. Mutta miten me leikimme näillä muoteilla? Tarvitsemme hiekkalaatikon! Katso, mitä minulla on! Pidätkö siitä?
Annabelle, katso minkälainen hiekkalaatikosta tuli. Istu siinä, niin minä tuon lelut. Oi, Annabelle, sinähän menit itse hiekan alle. Ja sottasit itsesi yltä päältä. Tämä on vaaleanpunainen rapu. Tämä on vaaleansininen valas. Tämä on keltainen lavuaari. Minkä muotin valitsemme? Taputa lapiolla. Hyvin meni. Taputa lapiolla, Annabelle. Hyvä. Onnistuit hienosti.